Aspe oikeasti tänään hyvän kuunnelijatuloksen. Mitkä omat yleisfiilikset kuunnelijatuloksesta? Hyvä tunnelma. Erityisesti loppuvuotta kohden, kun katsotaan Aspon liikevaihtoa tai liikevoittoa, niin molemmat kohosivat. Ja sitten samoin katsotaan yleismarkkinatilannetta, niin meillä on aika hyvä tilanne, että voidaan sanoa, että markkinatilanne on parantunut kaikilla Aspon päämarkkina-alueilla, erityisesti Venäjällä. Jopa tilastot näyttää tällä hetkellä, tukee meidän näkemystä siihen, että markkina on kääntynyt jo Venäjällä tällä hetkellä. Ja varustamamarkkinassa on näkemyssä myös meitä positiivista, niin tähän auttaa tietysti meihin, kun lähtökohtaisesti meidän tulokset tulee meidän omista tekemisistä ja aina mukavampaa, josta auttaa vielä sitten pikkusen markkina. Niin, mainitsit tuon kuivarahtimarkkina. Se on ollut melkoista korpivaellusta jo finanssikriisistä asti oikeastaan, ja viime vuosi oli tosi hankala. Nyt sellainenkin yleisin markkinakommentaattorin mukaan on nähtävissä valoa tunnelin päässä. Mitä te näette tällä hetkellä sen? Joo, tietysti meidän varustamo pääsääntöisesti pohjautuu omaan erikoisosaamiseen tekemiseen Itämerellä, eli silloin se tarkoittaa sitä, että jääalue, matalat satamat, lyhyet ajomatkat, erittäin tehokas satamatoiminta. Siihen pohjautuu meidän oma liiketoiminta pääsääntöisesti. No sitten suurin laivaluokka Supramax, niin viime vuonna kyllä kärsi voimakkaasti siitä, että markkina oli niin heikko, erityisesti kevään ja kesän 2016. Siitä me rohjetaan sanoa, ja marraskuussa sanottiin lopussa, että nähdään paranevan supramarkkina, niin me kerrottiin konkretiaa siitä, että me on tehty pitkäaikainen tämän vuoden sopimus, tälle vuodelle oleva sopimus toiseen Supramaxiin, eli meillä on merkittävästi pienempi tämä spot-markkinan kokonaisuudessaankin varustamossa, niin hyvä tunnelma on myös varustamon osalta tähän vuoteen. Venäjän osalta sanoitte raportissa aika suoraan, että Venäjä on nyt kääntynyt, näkyy telkon luvuissa hyvin, telkolta tosi vahvat U4 numerot, mutta leipuri oli jälleen aika heikko, selvästi alle markkinoidotusten itse asiassa. Minkä takia tämä Venäjä ei vielä näy leipurissa? Joo, jos katsotaan ensinnäkin kasvuja, mitä me ollaan tehty, niin Venäjä, Ukraina, muut IVY-maat, niin me ollaan euroissa tällä hetkellä selkeästi ylitetty se taso neljällä kvartaalilla, missä me on koskaan oltu euromääräisesti. Tämä on hyvin poikkeuksellista. Sitten me ollaan koko ajan tehty hyvää liikevoittoa tuolla itämarkkinalla jokaisena kvartaalina, myös kriisin pahimpina hetkinä. Telko kasvoi erittäin voimakkaasti 26% neljännellä kvartaalilla, jos katsotaan, että rupla vahvistui 9%, niin me nähdään, että kyllä volyymikasvu on ollut hyvin merkittävää. Eli se aluestrategia, joka meillä telkossa on, se toimii todella hyvin. Leipuri, jos eritellään, niin leipurin kasvoi perusliiketoiminnassaan raaka-aineessa itämarkkinassa 18%. Se on erittäin vahva suoritus. Mutta sitten samaan aikaan me kerrottiin, että jos siihen lisätään meidän leipomokoneet, niin kasvu oli vain 5%. Jos tarkoittaa, että me kyllä me taannuttiin vielä entisestään koneissa itämarkkinassa. Suurimman riemun tuo tietysti se, että me voitiin kertoa, että meillä on leipomokoneissa tällä hetkellä suurin tilauskanta, mitä meillä on aikaisemmin koskaan ollut. Niitä on erityisen hyviä uutisia suomalaiselle työmiehelle tuolla meidän Nastolan tehtaalla, niin että töitä tulee piisaamaan kyllä tästä eteenpäin. Päätitte korottaa osinkoa kolmatta vuotta peräkkäin osinkoystävällisenä yhtiön Aspoon ystävällisesti profiloitunut. Avaatko pikkusen vähän hallituksen ajatuksia tästä, että miten hallitus tähän päätökseen päätyi korottaa osinkoa jälleen? Joo, jos kerrotaan vähän, mitä pari vuotta sitten meidän hallituksen puheenjohtaja Gustav Nyberg sanoi tuolla meidän pääomamarkkinapäivässä, että osinko on omistajille tärkeä. Tämä on ehkä se tärkein asia siinä. Sitten on semmoinen, että on ennakoitava osinkopolitiikka. Tasaisuus on varmaan sellaisia sanoja, mikä tulee siinä mieleen. Se, että osinko nyt nousi, niin tietysti se on indikaatio siihen, joka vahvistaa tätä meidän tilinpäätöstiedotteen markkinanäkemystä, että me nähdään aika vahvana tuo tulevaisuus, ja me uskallettiinkin ohjeistaa tällä kertaa aika rohkeaa kasvua meille liikevoitossa, joka olisi kaikkein näköjen suurinta voittoa, 22-27 miljoonaa harukalla ollaan liikkeellä, niin mukava katsoa tästä nyt eteenpäin tätä kevättä, niin itämarkkinaa kuin shippingmarkkinaa ja kokonaisuutta. Liiketoiminnat tuo meidän kannattavuuden, ja tästä on hyvä jatkaa. Kiitos, ja tsemppiä tähän vuoteen. Kiitos.